Tämä varaus täytyy olla tämän keskilinjan tuolla parisen yläpuolella, niin kuin tuossa. Tuossa nyt on pistetään toinen. Hyvin näette sen. Nyt näette sen aika hyvin, niin se on siinä pikkus yläpuolella. Niin tuo on se, mihin me tähdätään tai yritetään tätä. Mitä parempi on tämä tehty, tämä puu, tämä aluspuu, mikä täällä tämän möllikät pois, niin kaikki tästä sen takia kuorimaan veitellä vähän pois. Niin saadaan se siistiksi siihen, niin, eli se on helppo piirtää sitten se seuraava puu siihen. Niin. Ja samoin tämän puun selkään, niin vedetään, niin kuin täällä näkyy, niin otetaan nämä oksat pois tässä näin. Ja nyt tuossa kohtaa, noin tuossa. Eli nyt tuossa on 5 senttiä, eli mä tarjotan tuon verran, kun jää kaulaan, niin tämä on semmoinen, mä sanon, että tämä on minimi, mikä voidaan, niin tämä katkee ja putoo pois sitten tämä näin, jos se on pienempi tämä näin. Eli tämä 5 sentin kaulan korkeus, niin se on minimi nimenomaan sen takia, että se kestää siinä niin. Olen pari-kolme kertaa kun katkassukin, kun se on vähän osunut tuohon, kolahtanut tuohon servin tai joku muu, niin silloin se pätkähtää poikki sitten näin. Sitten mä oon vaan laittanut siihen jonkun teräslapun tai tuon rautalapun tähän, reikalapun tähän päälle, sitonut sen kiinni, niin kyllä se voi laittaa siihen paikalle. Mutta tämä vahvuus, mikä tähän jäävä puu, niin sitä täytyy olla enemmän kuin 5 senttiä. Sanotaan 5 senttiä on ehdoton minimi sitten, ja sitten enempi on kaikki hyvä sitten. Eli nytkin tulee pitempi puu siihen päälle. Tulee vuorotellen pitkään lyhyttämään käsin. Niin se 10 on se pitkä otettu. 12. Tulee tuli kuin 2 senttiä siellä. Täällä ei ole mitään muuta merkitystä täällä näin. Että se puto täältä ja niin pois. Voidaan sanoa, että otetaan vähän nyt se nurkkakorkeutta tässä. Mä pidän passia niin kuin suorassa ja Markus ottaa niitä. 106. Joo. 2. Joo. 2. Elikkä parillisen luvulla muistatte, parillisen luvulla tarkastetaan aina. Ei parittomia. Noin. Puu kun laitetaan, niin mä käytän sitä hommaa, että lenkous tänne kello 2 tai ehkä kello 10 sitten. Tähän näin. Se lenkon, tai sitten tähän näin homma tähän. Kello 10 tai kello 2. Näette se, tätä seurataan puuta. Ja huomaatte se, missä se lenkon, karkean lenkon paikka. Hakekaa se, missä on niitä lenkoutta. Sitten panet siihen päähän nuolen, mikä on korkean kohta. Nyt me tiedetään, missä on lengon paikka. Nyt te on haettu tuon lengon, laitatte osoittamaan. Silloin kello mihin suuntaan? 10 justiinsa. Eli vielä täytyy kääntää vähän. Nyt se on tosiaan hyvä pitää, kun tuo kolo on, se pyöri tuossa kolossa hyvin. Nyt me yritetään hakea sitä, että tämä väli olisi mahdollisimman tasainen täältä. Nyt jos Marko käännettää tuota sinne ylöspäin, että lenkous, niin huomaatte. Eli tämä rupeaa nyt nousemaan, niin tämä väli kasvaa tässä näin. Tämä on paljon, tässä joutuu tekemään tänne suuremmat kolot ja tässä joku pieni varaus, niin se nyt sivuuttaisi suoruus kyllä tällä paremmin. Joskus joku kääntää sen tämän kello 90, mä käännän tänne kello 10. Ja nyt on tänne ylöspäin, ulospäin väreillä. Sen takia se on 10 tai 2, kun se on ulospäin. Aina ulospäin. Eli nämä nyt on vaan, aina sovitaan niin, että se laitetaan hieman tänne ulospäin kääntymään tämä puu. Ja tämä osa, mikä on tässä, niin tätä yritetään saada mahdollisimman suoraksi. Niin se on se homman nimi. Ja meillä on nyt tarkoitus saada tuo puu tuonne lepäämään toisen selkään tiivisti. Niin eli täältä katsotaan, että mä sanon, että sentti jätätte sentin varaton. Ja perustelen nyt sen takia, että jos täällä on joku möllikkä, ettei se jää sen päälle makaamaan täältä näin. Sitten mä piirrän sen näin. Eli mä laitan tämän suoraan tähän näin. Tämä on taas suora. Tää ei saa käännellä minnekään. Lähden tuota tulemaan tuolta keskeltä niin kuin vähän noin. Sitten mä vedän täältä alhaalta. Täältä näin. Ja aina pitää olla täällä harpin takana. Niin kuin näette, minä olen täällä samalla linjalla koko aika täällä näin. Ja taas mä siirrän tänne näin. Mä en ole niin hyvä, että mä en pystyisi täältä kääntämään. Mä oon opetellut 30 vuotta ja en oppinut myös tähän. Täältä lähdetään tuomaan pass. Tulkaa katsomaan täältä kulmasta. Täältä kulmasta.
Elikkä nyt sä näet mut, kun mä vähän menen sivulle. Kattakaa nyt, niin mä olen täällä mahdollisimman kaukana täällä. Siis kädet melkein suoraan mulle, mä lähden täältä tulemaan, niin mä näen täältä. Tämän mä näen, ton mä näen ja tänne. Jos mä teen tästä, niin mä näen näitä kaikkia. Vaan tänne taakse. Täällä tänne hyvä ote. Ja muistakaa, tää on se tärkein homma nyt tässä vaiheessa. Piirretään niin, että ei tule yhtään. Niin kuin noin. Ottakaa tuosta rätinä paikkaan. Taas mä menen tänne harpintaa ja samalle puolelle, missä puu on, niin aina piirretään täältä nurkan sisäpuolelle. Ei koskaan mennä ylittä täältä piirretään. Oma välinsä kummallekin puulle. Niin. Sitten kun piirretään, niin pyritään siihen, että se piirretään vain yksi viiva, ei neljää viivaa. Nyt meillä on kaksi tyyliä. Eli mä teen niin sanottu viipaletyylille, eli mä vedän täältä tämmösiä sentin viiva kahden kappaleita, näin kappaleita pois. Ja kun lähdetään sahaamaan, niin sahataan niin, että syötetään tästä ja menee tonne niin kuin syvemmälle, niin kuin kananpesä. Koska sitä otetaan vielä sitten pari sen tähtiä, se lähdet kovin paljon, mutta täältä se lähtee nyt 3-4 senttiä täältä pois. Otetaan heti jo reippaasti syvälle se homma. Sitten Markus tekee niin sanotusti pesäpallomalle, eli pesäpallo kuin tuon koripallon, eli ottaa täällä, pistelee täältä näin ja ottaa. Silloin jos on isoa puuta kyseessä, tämmönenkin puu, niin silloin se on nopeampi ehdottomasti. Nyt poistetaan nämä liiparet tuosta, niin kuin näitte, niin onko se muuten kirvestä jo maailma, kun sulla on matkassa? On kuva takissa. Elikkä koko ajan pitää heilua toi, saha pitää heilua, niin kuin huomasitte. Sieltä, niin mä käytin sitä, että mulla on koko ajan siellä tuolla vahvalla jalkalihaksella. Mä pyöritän tässä ja kummallakin peukalo sekä kaasutan tässä näin etusormella. Ja täällä haen kulma näin, jos lähtee se haurasee tuonne puuhun ja menee tuonne syvälle sitten jälkeen. Eli kun pitää näin, niin se menee paljon paremmin. Ja tää täytyy pyöri sitten niin kuin nainen käsissä tässä ennen kuin tanssissa on. Niin huomaatte, kun mä käytän tää moottorisaa, niin mä käytän tätä eri kulmia tässä näin. Et mä en tee näin sitä niin. Ja tästä täytyy rutkuttaa sitä kaasua. Niitä on käynyt, että kaveri lyö tämä ja huurattaa sitä ja meikäläinen juoksee joku Hannes Kolehmanen apuun sitten juu. Et täytyy muistaa, rut, niin kuin hampaa saparo koko aikalla sitten sormisella niin. Tämä väli, mikä täällä on, niin meidän pyritetään saada tällä raakavarauksella, että tämä väli, mikä tässä on, niin tämä on samanlainen koko ajan. Eli me haettiin tuolta, kun tämä oli tämä raja, sanotaan särmä, mikä puhutaan särmästä, tuo särmä. Ja se toisen särmän ero me haettiin siellä varauksessa, kun tehdään pelkkarakennusta, mutta tästä me haetaan täältä, missä on isoin rako täällä näin. Siinä on se kriittinen kohta. Sillä tavalla nämä eroina kaksi asiaa. Nyt on kaikkein tärkein asia melkein. Tuppa sitä kaveri. Eli otetaan täältä näin, otat tämän. Menet tänne. Mä en tee itse tätä tällä tavalla. Mä katselen molemmilta puolilta puuta.
että se on niin sanotusti keskellä selkää. Ja tuota pannaan tää passi nytten. Tuota. Pannaan se puu passiin. Eli täältä keskiltä, täältä alhaalta. Ja tuota katsotaan niin, että tämä rakennus niin nousee tavallaan suoraan tästä edessä. Näin. Ymmärrätte varmaan. Nyt tää haetaan tuohon keskilinjalle. Eli puu laitetaan tuohon toisen selkään mahdollisimman hyvin sitten. Niin. Tämä on yksi konsti, että pistetään tällä tavalla roikkumaan ja katsotaan se linja niin kuin tästä näin. Ymmärrätte varmaan, että tämä on luotilanka. Puun päälle viivat tuohon ulkoreunaan molemmille puolille tänne näin. Tällä tavalla. Nyt se on niin kuin tavallaan tehty lukitus siitä hommasta. Se on siinä nyt. Tässä mä nyt lähdetään hakemaan taas sitä samaa semmonen 80 sentin kaulaa ja mä yritän nyt paittaa sen tästä kertaheitolla, niin se olisi jossain tuossa puolella mun mielestä. Niin kuin näette, niin se ei ota kiinni tuohon. Ei se. No vielä tonne kosteen nihkahtaa vähän. No kyllä mä sen näen täältä tuossa. Se on kymmenkunta senttiä sinne, etteikö se ole? Siinä, eikö tänne? Siinä. Pikkusen päälle, otan pikkusen varvan pienemmästä. Tänne päähän laitetaan nyt tuonne merkintä tähän kohtaan, mihin tulee tämä, niin vedetään tämä, kun tämä ei mene kato päähän saakka. Tänne tehdään tämmöinen viiva. Eli ilmoitetaan, kuinka pitkä tämä varaus tulee tuosta. Noin. Kuinka pitkä tämä varaus tulee tuosta. Noin. Viiva tuohon päähän. Sitten lähdetään piirtämään sitä. Ja nyt mä oon tehty tämä varaus. Mä taas piirrän näin, että mulla on tämä alempana tämä pää. Mutta koko aika taas sama. Ja täällä harpin takana sitten. Niin. Eli tuolta lähdetään vedetään tosta tohon saakka. Noin mikä toi viiva on. Eli viivata tuota. Ja nyt on se tarkka homma. Eli lähdetään piirtämään. Tää on kaikkea se herkin paikka tämä. Tämä kohta, se herkin paikka, niin kuin näette, se jää näkyviin täältä. Tämä jää näkyviin, tämä osa. Niin se täytyy piirtää tahdollisimman tarkkaan. Ja siinä kohtaa, jos on tämä harppi jotenkin vähän vinossa, niin se kostautuu. Täällähän täytyy olla ja jättää sellainen puoli sentti ylimääräistä tänne, että se pääsee laskeutumaan. Ja se, mikä menee tuonne tänne niin kuin salvoksen alle piiloon, niin sillä ei mitään merkitystä. Sehän niin kuin jää menee piiloon. Mutta se, mikä jää näkyviin, niin se täytyy hyvin tehdä. Täältä mä lähden taas katselen, että mä oon täällä kaukana. Kädet melkein niin kuin suoraan. Täältä lähdetään piirtämään. Ja toi täytyy katsoa tämä tässä näin. Tämä seuraa ja toi seuraa puuta. Ja silmä seuraa tätä, että tää on suorassa. Huomaatte, minulla on täällä näin tarkka. Niin kuin ketun pesällä ollaan tässä. Mä virän tuohon noin tohon saakka suurin piirtein. Ja pikkusen tahtoo pitää tehdä, voi tehdä tänne päin. Jos mä laitan näin, niin huomatkaa. Sen tulee suorastaan kauhean vielä. Ja nyt mä lähden tästä täältä alhaalta otan tämmöisen tarkan otteen. Lähden täältä tulemaan ja tulen. Ja mun pitää sitten nämä viivat kohdata toinen toisensa tuossa. Se on melkein niin kuin millilleen vedettävä sun sitten. Eli tarkoittaa, että se on siinä ja siinä, että onko se negatiivinen tai positiivinen. No, mutta tässä on nyt tämmöinen kolo, jos Markus tehnyt tuohon noin, niin se ei merkitse mitään, koska se lähtee pois tässä näin. Älkää alkaa niin kuin ollenkaan huolissa, vaikka tänne tulee joku horaus täällä näin, tässä raakavarausvaiheessa. Niin tämmöinen on ihan, tämä lähtee kaikki pois. Niin mä lähden täältä piirtämään nyt taas. Täältä näin ja piirrän, niin huomaatte, se jäi ihan hyvin kaikki pois. Ja täällä kun on tämmöisiä möykkyjä, niin ne kaikki kertaantuu ne viat tuohon toiseen sitten. Mä kopioin sen alimmaisen puun tai ylimmäisen puun. Tulee täältä näin sitten näin. Ja täältä näin. Nyt on, kattokaa, tuossa on toi nappula. Nyt tää tulee, jos mä laitan sen näin, niin se makaa tuossa. Joku monta kertaa käynyt niin, että on kaverit vetäneet ja toi nappula on kiinni. Vaan mun täytyy tätä laittaa tänne päin niin paljon, että ei se ota kiinni toi rauta. Tappi tuohon noin sitten, toi ruuvi, millä kiristetään sitä. No kyllä Markus sen näkee sen. Näin. Tää lähtee ihan nollasta täältä. Ei yhtään tarvitse ottaa pois tuosta. Katsotaan, että on kaikkeen paikkaan tullut. Eli mä yritän sanoa, tällä ei ole mitään merkitystä, onko se täällä tai täällä näin. Mutta tällä on merkitystä, tällä näin. Tämä ei saa liikkua näin.
Tää ei saa heilu edestakaisin, eikä saa näin päin. Mikä? Nyt meillä on se tehty se piirros. Ja me ollaan nyt jo edetty aika hyvitä. Ja tossa ja parhaimmillaan se on varmaan tossa. 15. 400. Joo. Mä yleensä kun tekee niin kun iso, mitä isompi puu, niin se aina eteen, niin se on täytyy olla tietyllä. Ja nyt mä eilen sanoin sitä, kun tehdään tommonen pelkkahirsi. Markus tätä äsken sanoi, niin pelkkahirsi, se täytyy olla tietynlainen siellä kovin syvällä se varaus, ettei se repe, ettei se auke. Muistatte varmaan, kun on puhuttu. Nyt kun tehdään tämmönen pyöreä rakennus, niin tässä voi olla jo isompi tämä varaus. Se ei ole mitään merkitystä, ei se halkea sitten eikä mitään, se on niin paha asia olla. Ja nyt tehdään, mä teen aina ensilaukkuun, mä tiedän mitä on jokaisella tyylinsä, minä teen niin, että mä teen ensilaukkuun nämä kupit. Sitten mä käännän puun ja vetävällä terällä aina sitten. Tää pohja ei ole tarpeeksi hyvä, niin mä joudun nyt ottaan täältäkin. Mä teen viipaleita tähän. Ja sitten naputtelen tai hakkaan sahalla ne pois. Ja silloin kun varsinkin tehdään, niin katellaan, että tuonne jää tuonne kunnon kuppi tuonne, no elikkä on keskeltä. Mä tuossa nyt tuli aikaa raapua, niin mä raapisin vähän syvemmäksi tuonne. Näin, elikkä tuohon, ja nyt kun mä oon sanonut, että sinne pitää ne huulos jäädä tuohon pintaan, elikkä mä tarkoitan, että tuohon tulee tuonne terävä huulos tähän näin. Niin tää huulos tarkoittaa sitä, että se painaa sinne puuhun hyvä, ja se pitää niinku, siitä tulee niinku pullo tuosta kupista sitten. Kulma pois, eli ettei se saa kantaa tätä päästä. Ihan sama juttu kuin tuossa eri teette lyhyt nurkkaa, niin sinne pistettiin sen puukon menevän rakoon sinne, se 2-3 milliä sinne, että se pääsee laskeutumaan. Ja nyt kun te näette äsken, niin mä verin tänne sisälle päin koko aika. Sisälle päin, samoin Markus, sisälle päin, niin etu pärsettä repii tänne näin, silloin se repii täältä näistä vaikka kuinka ja pituistista. Heitetään tuohon päälle, me joudutaan pikkuset korjata. Se kantaa, me käytetään termiä kantapäistä nyt niin sanotusti tästä. Okei, mä en tiedä, mä nyt käytän nyt termistä kantapäisten kantamista. Ja se on just täällä näin, mikä on täällä. Mitä mä käytän sanaa kantapää, niin mä laitan sen takia, mä laitan näin tämän koneen. Vaan sen verran, että mä ehtin tuolla ottaa sen. Elikkä tämän koneen, elikkä kynä näin päin, tähän asentoon ja vetää tosta. No joku näin päin, jos tulee vähän tai tosta enemmän, niin poikittaa. Tuolta noin. Elikkä tää on niinku varatasa nyt. Ja sit mä otan tää toiselta puolelta. Elikkä mä otetaan tosta, pitää se katketa. Täältä pois otetaan viiva pois täältä päästä ja tästä, että se pääsee laskeutumaan alaspäin. Ettei se kannata. Sama kuin tuollakin se 3 milliä tuolla. Nyt se lähti. Tosta vielä. Sitten kun se makaa tuolla tavalla, että niin kuin sanotaan tuossa, ottakaa nyt sitä tosiaan, että tunnette sen kädellä, milloin se makaa hyvin. Mulputa terehtävästi. Kun se ei liiku, niin silloin se menee hyvin. Elikkä tänne menee tää.
ymmärrätte varmaan, mitä mä yritän sanoa, että se pääsee laskeutumaan alaspäin. Ja täällä on vielä kuppi täällä alla sitten, ettei se kanna sitä alla. Ja sitten tehdään se Hannun testi, mikä on se mun se testi, eli täältä otetaan tämä puukko, niin se ei saa tuonne mennä tuonne kuluun sitten. Jos tää on isompi tämä puu, niin se lähtee menemään tänne alaspäin. Puun valinta oli oikea, samoin täältä päästä. Hyvin lähtee kaatumaan tuonne noin. Eli laskeutuu tänne alas. Seuraava puukku tulee tähän päälle. Ja tästä parempaa voi tehdä.